Moikka. Nyt me tehdään naputtelu vaikeisiin tunteisiin, vaikeeseen tunnemuistoon. Mä opetan sulle tällä videolla todella tehokkaan EFT-lisätekniikan, jota sä voit käyttää nopeasti ja tuloksellisesti purkaaksesi juuri näitä vaikeita tunnemuistoja. Tai ne voi olla vanhoja tai tuoreita, sillä ei ole väliä. Ohjaan sut tällä videolla koko tämän prosessin läpi. Ja sitä ennen tämmöinen disclaimeri, klausuuli, eli oma järki mukaan. Älä ota tähän semmoista teemaa, jota sä et halua kohdata yksin, koska tässä ollaan kuitenkin vaan videon välityksellä. Eli kaikki teemat, jotka kuuluu terapian pariin, on niin vaikeita, että sua pelottaa kohdata ne tunteet. Niin säästän ne ammattilaisen vastaanotolle. Tämä on niin sanottua self-helppiä, semmoisiin asioihin, joista sä tiedät, sulla on hyvä fiilis lähteä kohtaamaan niitä ikään kuin yksin, koska tämä tuki täältä tulee ainoastaan videon välityksellä. Ja nyt muutamia ohjeita, koska onnistuminen riippuu siitä, että sä teet tässä hyvinkin tarkasti, niin kuin mä ohjeistan. Eli tähän liittyy mukana silmän liikkeet. Ja kun mä sanon, että katso ylöspäin, niin et käännä päätä, vaan sä käännät pelkästään katseen. Silmät liikkuu alaviistoon, toiseen suuntaan ja näin poispäin. Mä annan tarkat ohjeet, mutta tarkoitus ei ole kääntää päätä, vaan pelkästään silmiä. Sä pidät pään paikoillaan. Jos EFT on sulle täysin tuntematon käsite, aloita jostain muusta mun videosta, jossa mä kerron naputtelupisteet ja kerron vähän, mistä on kysymys ja kerron EFT:llä saaduista tuloksista viitaten tutkimuksiin JNE, eli tutustu ensin aiheeseen. Tämä ei ole EFT:n perusteet-kurssi, vaan tämä on tämmöinen sovellettava lisätekniikka vaikean kokemuksen käsittelyyn niin, että sä... Sanotaan niin, että EFT:hän ei deletoi muistista mitään, mutta se auttaa irrottamaan tunteet tietystä vaikeasta muistosta. Niin, että siihen voi suhtautua neutraalisti. Että okei, tämmöinen on tapahtunut, mutta se ei enää kosketa mua. Ja kaikessa maalaisjärki mukaan. Tämä tekniikka ei ole suruprosessin käsittelyyn. Surulle on oma aikansa ja paikkansa, kunnioituksensa ja arvostuksensa. Tämä on just semmoisiin tilanteisiin, että joku sanoi mulle jotakin niin raivostuttavaa, että mä en ikinä pysty antamaan sille anteeksi, tai mielikuvaan siitä, että mä oon seissyt luokan edessä, kun opettaja on nolannut ja nöyryyttänyt, tai kaverit on naurannut ja kiusannut. Mitä ikinä tämmöistä ikään kuin sanotaan, että meillä on jokaisella noita tunnemuistoja ja kokemuksia, jotka vielä vuosien jälkeenkin saattaa nostaa vahvan reaktion ja olla taustalla siellä vaikuttamassa siihen, että minkä takia samankaltaiset tunteet ja tilanteet on aina vaikeita. Ja silloin niille kannattaa tehdä jotain, koska menneisyys on joka tapauksessa takanapäin, eikö niin? Se on takanapäin. Ja sen ei kannata antaa määrätä liikaa tämän hetken tunteista ja reaktioista ja siitä, mitä niin kuin antaa ja sallii itsensä ottaa vastaan ja tehdä. EFT:lle tyypillistä on, sanotaan, että ongelma niin sanotusti se ei poistu fanfaarien kerran. Eli kun tekee tämän tekniikan seurauksena, ei ole yhtäkkinen euforiaa eikä tunnekokemus välttämättä ole erityisen voimakas. Se voi olla, mutta onnistumisen merkki ei ole semmoinen vahva tunnereaktio. Tyypillistä sen sijaan on, että ongelma vaan haihtuu. Se vaan liukuu pois. Se ei enää tunnu kovin tärkeältä. Mutta nyt me aloitetaan. Ja ensin tietysti valitse asia, jota sä haluat työstää. Pistä vaikka pauselle hetkeksi ja valitse se asia. Mikä on se semmoinen juttu, että sä et enää halua kantaa sitä sun mukana? Tämän tekniikan avulla sä vapautat itsesi siitä tunnetasolla. Siitä, mitä ikinä se on, mitä aikaisemmin on ollut tai tapahtunut. Ja okei, nyt sulla on se asia. Ja nyt palauta mieleen, vähän etukäteen, että mitä sä näit, mitä sä kuulit,
Sanoiko joku jotain sulle? Sanoitko sä itse jotain takaisin? Oliko muita aisteja? Mitä haistoit, maistoit? Miltä tunsit kehossa? Ja muista, että aina voit painaa pausen, kun sä vähän aikaa niin kuin mietit, että mitä ne oli. Jos siitä tapahtumasta on kauan, niin kannattaa vähän virkistää aisteja niin, että sä pystyt kokemaan sen. Ja kolmas vaihe. Anna arvosana asteikolla 1-10, kun sä ajattelet sitä tilannetta, kuinka voimakkaita tunteita tämä muisto sussa herättää. Kuinka vahva tunnereaktio on. Ihan perstuntumalla, tämä on intuitiivinen päätös. Ja huomaa myöskin, missä päin kehoa ne reaktiot tuntuu. Esimerkiksi se tunne on jonkunnäköinen supistumisen, kiristymisen, painon, paineen tunne. Se voi olla palleassa, rinnan alla, vatsassa. Mahdollisesti jalat voi tuntua raskailta, tunnottomilta. Kaikkea tämmöistä. Se voi olla mitä vaan. Seuraavaksi anna tälle tapahtuneelle nimi tai otsikko. Jos se olisi lyhyt elokuva, kohtaus jostakin kirjasta, niin otsikko esimerkiksi opettaja nolas mut luokan edessä. X, Y, Z sano näin yksinkertaisesti. Et jos se tapahtuma olisi leffa ja sun pitäisi nimetä se jollakin tavalla, niin mikä se nimi olisi? Koska sä tuut itse käyttämään tätä tapahtuman otsikkoa, tätä nimeä tässä myöhemmin. Se ei ole ketään muuta varten. Että semmoinen, että mikä sulle kuvaa sitä tapahtumaa. Ja nyt mä näytän muutamia teknisiä juttuja, jotta varmasti osaat tehdä oikein. Ja hetken päästä ihan kohta tehdään tämä tekniikka. Sä tuut naputtelemaan aluksi karatepisteestä, joka on perus aloituskohta. Sä tuut naputtelemaan tästä kahden luun välissä pikkurilli ja nimetön. Siinä on tämmöinen pehmeä kohta siitä. Ja tämä on meridiaani, kulkee tästä, joka vapauttaa pakonomaiset ajatukset, antaa tilalle mielenrauhaa, selkeyttä ja yhteyttä myöskin myönteisiin tunteisiin. Eli tämä väli tässä on se kohta, mitä naputellaan sitten sen lisätekniikan aikana. Ja niin kuin mä sanoin aikaisemmin, tässä otetaan myöskin silmät mukaan, ja kun sä liikutat niitä silmiä, niin pidä pää paikoillaan. Ainoastaan silmät liikkuu. Eli kokeile, että kun sä katsot ylöspäin, suoraan ylös, otsaan kulmakarvoihin, niin pelkästään silmillä. Nyt me aloitetaan. Hengitä muutama kerta rauhassa syvään ja palauta se tilanne mieleen, jonka tunne muistosta sä haluat kokonaan irrottautua, jonka sä haluat jättää taaksesi menneisyyteen sinne, minne se kuuluukin. Ja aloita naputtelu kämmen syrjästä. Ja hengitä syvään. Ja toista perässä mielessäsi tai ääneen. Vaikka tämä tapahtui todella, eli toista perässä, vaikka tämä todella tapahtui, hyväksyn nyt itseni kokonaan ja täydellisesti. Vaikka tämä asia todella tapahtui, hyväksyn nyt itseni kokonaan ja täydellisesti. Vaikka tämä kaikki tapahtui, olen nyt turvassa. Se on nyt ohi. Ja hyväksyn itseni kokonaan ja täydellisesti. Ja nyt tehdään yksi tavallinen naputtelukierros, eli jatka täältä päälaelta. Kun mä sanon tämä asia, niin toistat mielessäsi tai ääneen sen otsikon, jonka sä annoit sille tilanteelle. Eli naputellaan päälaelta ja sano tämä asia, toistat sen otsikon. Naputtele tästä kulmakarvojen alkukohdasta nenän päältä, toistat taas mielessäsi tämä asia. Ajattelet sitä asiaa.
ja silmäkulma. Ota mukaan aistit. Mitä näit? Käy mielessäsi sitä tapahtumaa läpi. Silmän alta. Sano se otsikko taas mielessäsi. Näe, mitä silloin tapahtui. Kuule, mitä silloin sanottiin. Nenän alta. Tämä asia, toista se otsikko. Leukapiste. Sano tämä asia ja syvennä hengitystäsi. Tunne ne tunteet. Missä päin kehossa tapahtumaa tuntuu. Solisluupiste. Tästä solisluitten alapuolelta. Kaikilla sormenpäillä. Toinen puoli riittää. Tämä asia. Tämä asia, joka tapahtuu. Näe se mielessäsi. Ja kylkipiste. Eli toisen puolen kainalon alta. Tämä asia, joka tapahtuu. Tämä asia todella tapahtuu. Mä tunnen tämän kaiken. Ja vielä päälaelta. Hengitä syvään. Sano vielä se otsikko mielessäsi. Hyvä. Nyt aloitan naputtelemaan tästä nimettömän ja pikkusormen välisestä kohdasta. Kuuntele ohjeet samalla, mitä mä sanon, ja tee just niin kuin mä sanon, niin hyvä tulee. Ensin sulje silmät ja avaa ne taas, ja koko ajan naputtelet samalla. Ja pidä seuraavaksi koko ajan pää paikallaan, ja liikutat ainoastaan silmiä, ja koko ajan naputtelet samalla. Katso jyrkästi alas vasemmalle, vasemman olkapään suuntaan, tiukka vasen alaviistoon. Samalla ajattele tätä muistoa ja naputtele tästä gamut-pistestä. Hyvä. Katso jyrkkä oikea alaviistoon. Vain silmillä. Vain silmillä. Ajattele tätä muistoa. Naputtele samalla. Hyvä. Pidä pää edelleen paikallaan. Nyt katso ylös otsaan, ylös kulmakarvoihin. Käännät silmät sinne ja ajattele edelleen tätä muistoa. Toistat vaikka sitä otsikkoa mielessä ja naputtelet gamut-pisteestä. Nyt sun edessä on jättimäinen kellotaulu. Ja nyt sä katsot ylös ja tuijotat suoraan sitä kelloa, kello 12. Ja koko ajan ajattelet tätä muistoa, toistat sitä otsikkoa mielessä ja naputtelet samalla. Keskityt siihen otsikkoon. Siirrä silmät kello 1. Pelkät silmät kello 1, ajattele muistoa. Keskity otsikkoon. Siirrä silmät kello 2 siinä kellotaulussa, keskity muistoon. Kello 3. Hyvä. Naputtelee edelleen gamut pistettä. Kello 4. Toista sitä otsikkoa mielessäsi. Kello 5. Keskity edelleen siihen muistoon ja siihen otsikkoon, jonka annoit. Kello 6. Hyvä. Kello 7. Edelleen naputtelet koko ajan. Kello 8. Kello 9. Kello 10. Keskity edelleen tähän muistoon. Kello 11. Kello 12. Ja taas liikutat vaan silmiä, jatkat naputtelua ja toista sitä otsikkoa mielessä. Kello 12 takaisinpäin vastapäivään. Kello 11. Keskity muistoon. Kello 10. Kello 9. Keskityt muistoon. Kello 8. Kello 7. Keskity muistoon ja naputtele. Kello 6. Keskity muistoon, toista otsikkoa mielessäsi. Kello 5. Kello 4. Hyvä. Liikuta silmiä kello 3. Liikuta silmiä kello 2. Keskity muistoon. Kello 1. Ja takaisin kello 12. Hyvä. Ja hellästi lopeta naputtelu. Palauta silmät rennosti tavalliseen asentoon. Hyvää työtä. Vedä syvään henkeä. Tunne yhteys koko kehoon. Hyvä.
Ja nyt palauta tämä muisto mieleen ja kuinka intensiiviseltä se tuntuu nyt asteikolla 1-10. Anna uusi numero. Se on todennäköisesti tullut alaspäin roimasti. Kaikki, mikä on ollut menneisyydessä, sä oot kaikesta jo selvinnyt. Ja niitä tunnemuistoja ei myöskään kannata kantaa enää kehossa mukana. Nyt oot tehnyt ison irtipäästämisen ja nyt voi antaa sen asian olla. Kun sä putsaat pois tämmöstä, mikä on aikansa elänyttä, jotain, mikä todellakin joutaa jo mennä, ja sä lähdet luomaan elämään erilaisia tunteita, kokemuksia, tilanteita, asioita. Kiitos, kun olit rohkeasti mukana tässä. Kiitos sulle naputteluseurasta. Ja voit käyttää tätä tekniikkaa uudestaan ja uudestaan minkä tahansa tunnemuiston putsaamiseen sun energiasysteemistä.